sillä se on osa meitä. Ruuminen kipu, mielen tuska, sairaus, menetykset, kuolema. Ne pitävät meitä kosketuksessa. Kuuluuko armo myös minulle? Olenko ulkopuolella? Turvattomuuden tunne voi viedä hätään, vasta katsoessaan valoon. Voi pystyä yli luonnolliselta tuntuvaan tekoon. Joskus kärsimys jalostaa, kasvattaa ihmisyyttä ja sisukkuutta. Joskus voi tehdä katkera, saada katelisena vertaamaan omaa tilaa parempaan osaan. Katkeruus ei jalosta, se syö sisältä päin ja vie viimeisetkin voimat. Kärsimys ristiin taakkaan, vaikeat olosuhteet, sairaus tai mikä osasi onkaan. Ole rauhassa, meitä on muitakin, sinä et ole yksin. Oikeastaan kaikki me kärsimme, jokainen omalla tavallaan, omalla ajallaan. Jokainen voi osaa siis samaistua, jokainen sitä ymmärtää ja jakaa. Mutta oletko uskaltanut puhua? Äitiä puhumatta. Sirpaleet ovat mieltä kerättäen, ne on liian terävät. Ajatellaan, että oma kärsimys tai kipu olisi erilainen. Ja tavallaan näin onkin, mut se ei poista sitä tosiasiaa, että tavallisesti salaisin kipu onkin yleisin. Miksi muut näyttävät sitten niin hyvin voivilta? Miksei se näy iloisilta, elämän haluisilta? Tavallisesti yritetään peitellä, torjua, salata. Ajatellaan, että kova osa tekee meistä huonompia. Ja vahvojen maailmassa heikoilla ja huonoilla ei ole osaa. Esitetään, että ollaan terveempiä ja vahvempia. Joskus piilottelu aiheuttaa häpeän lisäksi myös syyllisyys. Ehkä ajattelet, että sinä itse olet kärsimyksesi syy. Uppoutumalla huumeisiin, alkoholiin, hotittoman elämän tyyliin. Hylätyksi tullut ajattelen, minä olen syy, miksi minut hylättiin. Koska olen tehnyt, mitä olen tehnyt, tai olen sellainen. Näin kuin olen ohitettu tai hylätty lapsi, ajattelee olevansa huono vanhemmalle. Näin hän mielessään säilyttää vanhempaa, joka on edelleen hyvä omalla tavallaan. Ja lapsi tuntee olonsa turvallisemmaksi. Häpeä, syyllisyys, kärsimyksen korostaminen, salailu. Eikö ne jokainen lopulta kierry luottamuksen puuteen ympärille, kun kipu on riittävän suuri? Sitä ei voi jakaa, siellä ei ole ketään, johon voisi tarpeeksi luottaa. Jos on tullut monta kertaa petetyksi, luottamuksen kasvattaminen vaatii aikaa. Mutta elänä päivänä se vain tapahtuu. Uskallat luottaa, epävarmakin askel on ensimmäinen askel. Äitiä puhumatta. Kannattaa olla rehellinen ja avoin, vaikkei kaikkia kannata heti kaikille kertoa. Opettele olemaan luotettava, harjoittele toisiin luottamista. Opettele olemaan luotettava, harjoittele toisiin luottamista. Entä jos ne ei kuitenkaan ymmärrä tajua sinun kokemusta, se ei voi kukaan täysin kokea. Tämä tekee meistä ainutlaatuisia, ja ei kaikkea. Ymmärtääksi ja tukeakseen tarvitse kokea, riittää kun on kokenut omat kipunsa. Se antaa kosketuspintaa toisiin ja kyvyn tuntea myötätuntoa. Meillä on kyky kokea myötätuntoa heikompaa kohtaa. Jos kyky tuntea myötätuntoa putoon, sitä suurempi syitsi tutkiskelu. Ja aloittaa oma toipuminen, kyky kokea myötätuntoa ihmisille keskeinen. Myötätunto itselle on myös tärkeää. Itsen arvosteleminen, syytteleminen. Entä jos katselisit omaa menneisyyttä ennättäviin sydämiin? Kipu espäin rajoittaa elämän iloa. Toipuminen on palaamista ihmisyyteen. Palaamista kykyy. Rakasta ja tehdä työtä. Rakasta ja tehdä työtä. Rakasta ja tehdä työtään. Äitiä puhumatta. Sirpaleet ovat mieltä kerättäen, ne on liian terävät. Tarve tulla ymmärretyksi, voi myös palvella torjuntaa. En halua jakaa enkä luottaa, koska sitä mitä tarvitsen en kuitenkaan saa. Ymmärtämystä, hyväksyntää, torjunta tekee murin ympärillesi. Toipumisessa ei olekaan tärkeetä, että muut ymmärtävät ja hyväksyvät sinut. Vaan se, että näet itsesi reellisesti, hyväksyt näkemäsi. Ja siltä pohjalta rakennat muutosta, pyri olemaan itsellesi reellinen. Rehellinen havainto on harvoin mieleinen, mutta se on muuttumisen alku. Äitiä puhumatta.